Tässä videolla nähdään Pynnösen suoritukset, kaikki suoritukset tuolta Suomen vahvimman varkauden karsinnasta. Ja tosiaan tyttöystävälle kiitos kuvaamisesta, kuvas nämä videot ja mä sain sit keskittyä kannustamiseen siinä vieressä ja huuteluun. Niin ekana oli tosiaan rekan veto. Ja tosiaan nämä tulee olemaan ihan sellaisia, mä kerron vaan katsojan tällaisia fiiliksiä, eli voi tulla asiavirheitä tällaista. Täysin tällainen katsojan tunnelmavideo. Ja oli tosiaan siisti fiilis tossa, kun Pynnönen lähti rekkaa vetämään. Muilla se oli jäänyt tuohon pari metriä ennen niin kuin jumiin ja liikkunut muutenkin tosi paljon hitaammin, niin Pynnösen näyttikin, että onkohan tähän sittenkin valittu liian kevyt rekka. Ihan lentoa toi. Oli hieno suoritus. Sitten vielä suorituksen jälkeen tuli siinä, että nyrkkii yleisön kanssa ja hyvin otti vähän mukaan. Niin tollaista tulee tosi hyvä niin kuin sellainen meininki. Että mun mielestä Pynnön on semmonen niin kuin tosi hieno positiivinen esikuva niin kuin tässä maassa ylipäätään. Että. Sitten niin tässä lajistossa sanottiin olevan valmiina, mutta sitten joku ajatus katsoi sitä joku, niin sitten ei ollutkaan noin vielä kiinni tuolla, mutta ei Pynnönen sitten hämääntynyt. Varmasti ajatteli vaan, että no niin, että ei se mitään tässä, mä hukkaan 5 sekuntia, mutta ei sillä ole mitään merkitystä. Että ei tehdä tässä tarpeeksi. Hyvin liikku kyllä. Tuo oli semmoinen, mikä varmaan jokainen yleisöstä mietti sama, että tekisi ihan sikana mieli päästä kokeilemaan itsekin. No, ei toi miesten paino ei olisi kyllä liikkunut mihinkään, se olisi mennyt kokeilemaan, mutta kuitenkin. Hyvin puski tässä ja jäi niin kuin sellainen fiilis, että sieltä olisi voinut vielä tulla mutta en tiedä sitten, olisiko tullut. Sitten oli No tää olikin mielenkiintoinen, tosi moni sai 0 tuloksen tässä. Ja oli tässä, että nyt on valittu liian iso paino, mutta no ei nyt ollutkaan. Se vaan tarvii olla voimaa, niin se sitten on liian iso paino. Lähin veikkaamaan ennen suoritusta, että 9 tulisi. 8 tuli. Ja tälleen omaan silmään näytti sitten, että tuskin olisi tullut enää. Että sen verran vähän rupesi siellä lopussa pysähtyä, että ehkä se oli toimaksi suoritus tässä. Se fiilis jäi. Ja sitten tää oli kova. Harva sai niinku edes liikkeelle niinku ollenkaan. Ja taas mietti, että nyt on liian isot painot valittu, mutta että olikohan se sitten niinku näppivoimista. Ainakin näytti, että joillekin sit näytti liukuvan näpit siinä. Ja et siitäkö se niinku varmaan sit jäi kiinni, tai sellainen fiilis jäi tälleen katsojana, että jäi näppivoimista kiinni ja Pynnösellähän se ei siitä jää kiinni, niin näytti sitten ihan mukavalta ja sitten vielä loppuu pieni näytös, että tälleen tätä tässä pidetään. Oli kyllä kova, että sitten toi oli jotain, mä en tosiaan näitä painoja sano, koska sillä nyt ei olisi merkitys, kun emme pystytä katsojana verrata tätä silleen mihinkään, että tavallaan sitä painoa, kun nämä on tällaisia lajeja. Niin no se me tiedetään, että nämä on kaikki ihan sairaan raskaita. Merimieskanto. Meni 1:llä loppuun. Sekin tosi kova suoritus. Kyllä niin kuin näkee, miten kovas kunnossa toi Pynnönen niin on. Jos maailmalla ei doupattaisi, niin ihan varmasti pärjäisi. Niin kenelle vaan melkein. Sitten oli tää renkaa. Eka näytti siltä, että kyllä tulee varmaan vielä ainakin toinen. Ja niin Pynnönen taisi vähän huudellakin, tai niin kuin sanoi siinä ainakin tuomarilta sitten, että mitä sitten, että eka tuli niin helposti, mutta sit vaan jäi. Että eikö löytynyt niin kuin sit enää hyvää kohtaa tai silleen, että mistä saisi ottaa. Ja se rupeekin tässä vähän kiertelemään, että mistä helmetistä mä nyt nostan, mut ei löytynyt enää. Tosiaan ihan 1:llä kuvailen, tai siis 1:llä puhun nämä jutut tähän päälle, että
en rupea tätä mitenkään taiteilleen, että saisin kaikkea jotain hienoa kerrottavaa. Pääpointtina tässä kuitenkin näyttää, että nämä on kuitenkin, voisi sanoa, että legendaarisia suorituksia. Sitten vielä katsotaan tällä pitkulaisesti kuvattu video, niin näissä aina legendaarisissa suorituksissa pitää olla pikkasen huonosti kuvattu. Tai sillä, että se on vähän epämukava katsoa. Näitä voi sitten katsella tuota jälkipolvet. Koska yksi Suomen kaikkien aikojen vahvimmista on kyseessä. Niin kuin hieno persoona. Tälleen somen perusteella. Joo, tässä tosiaan sitten vähän yleisöä mukaan ja katsotaan. Kukaan ei ollut saanut tuota vikaa. En muista, oliko kukaan edes kokeillut tuota vikaa. Sitten se hajoski ja sitten hajosi vielä just toi mistä se heitetään. Elikkä ei saanut enää mistään otetta. Otetta, niin se oli sit vähän niinku siinä. Mut sitten tietenkin, no mun mielestä mä en käynyt katsoa mitään tuloksia, että laskettiinko toi vika. Mut siis periaatteessa pitäis laskea, että vikakin meni. Koska kato, nyt menihän se. Kahvasta kiinni ja meni yli. Kova. Kiitos. Kaikki meni, ei tos kai